Näkö tän? Täältä näkee hyvin. Hyvää keskiviikkoa tai torstaita tai perjantaita, mikä nyt viikonpäivä siellä päässä nyt teillä onkin. Mersu on tässä taas tallissa ja tässä on semmonen huolto, että pitäisi alkaa vaihtaa vaihelaatikon öljyt. Ja ajattelin senkin nyt tässä kuvata teille, että on jotakin materiaalia sitten aina sinnekin päähän, että ei olla tavallaan kuollut kanava. Näitä öljynvaihtovideoitahan on varmaan YouTube-pullollaan 100 miljoonaa erilaista ja niihin mie varmaan itsekin tukkeuvun tässä, että miten se tuo vaihelaatikko pitää tai tuo öljy pitää tuonne vaihelaatikkoon vaihtaa. Ja samalla mulla on tuo perään yksi parkkitunnistin, tai miksikään sitä nyt sanotaan. Tai se parkkitunnistin on, niin se on vähän koirinut tässä jo vuoden verran. Se aina silloin tällöin toimii ja silloin tällöin ei toimi. En tiedä, että menikö se silloin, kun laitoin tuon koukun tähän ja käytin puskuria irti, että olisiko se siellä mennyt, että olisiko siellä liitin irti, tai sitten se on vaan mennyt se sensori. Mulla on uusi sensori tuossa ja ajattelin sen nyt sitten samalla tässä katsoa ja läpi ja vaihtaa. Ja jotain muutakin taisi olla, mitä pitäisi vähän tässä tavallaan huolella tähän autoon. En nyt oikeastaan muista, että mitä osia kaikkia me tilasin. Siitä on jo varmaan toista kuukautta aikaa, ainakin kun mä oon tilannut öljyt tähän ja suodattimet ja sun muut. Mutta eipä siinä. Me eilen tätä vähän kiilottelin, kun tämä oli aika paskanen. Niin, pitää vissiin vielä hinkuttaa läpi tuolla kiilotuksellakin tämä vekotin. Kävin nuo kyljet vaan tuollaisella ja patteri loppu kamerasta. En tiedä mihinkä kohtaan se jäi, mutta tosiaan kiilottelin tää autoa eilen ihan semmoisella iänvanhalla Corregin cleanerillä, joka on varmaan 100 kertaa jäätynytkin ja siinä lukee siinä purkissa, että ei saa jäätyä, mutta hyvin sillä silti tuntui lähtevän kaikki piki ja semmonen paska tuosta kyljistä. Vähän sinne jäi vielä sitä semmoista, mitä se nyt on, miksi sitä sanotaan, rautaa, semmoisia pisteitä, rauhan pisteitä, mutta minä olen niitäkin yrittänyt silloin, kun minä tämän talven jälkeen pesin, niin pessä ihan tuolla vanne puhistusaineella. Itse asiassa taisi olla vielä sitä violettia tavaraa, mitähän rakombrettiäkö se nyt on, se pitäisi olla ihan hyvää, mutta eipä se silläkään lähtenyt, et en tiedä, että onko ne sitten loppujen lopuksi ollut rautaa vai mitä ne on ollut, mutta semmoisia kovia pisteitä tuossa maalipinnassa. Mutta ei sillä enää oikeastaan ole. Se tuntuu on karhealta tämä maalipinta silloin, kun ennen kuin tuolla cleanerillä sen kävi läpi. Mutta joo, pitemmittä puhetta. Alamanpa vaihtaa öljyä, vaihelaatikkoöljyä tähän Merissuun. Aloin purkaan moottoritilaa tuosta, että minä pääsen kääntämään sitä, kun en ole aivan varma, että onko tuossa turbiinissa proppua vai ei. Se on vissiin joko tai näistä autoissa niin olemassaan. Niin, että minun pitäisi päästä kääntämään moottoria, niin mä aloin ottaa pois näitä. Minä olen tiennytkin, että tämä ilmanottoputki, mikä tuolla on, niin se on tällä lailla. Tällä nyt ei hirveästi ole merkitystä, mähän menee vaan tuonne ilman putsarille tuolta, mutta toki se, jos se tuosta vettää, niin se voi olla, että se vettää vähän enemmän paskaa tuonne ja kuumempaa ilmaa, mutta katoin tämän hintaa tässä, mistä minä katoin tosta noin. Niin täällä on käytettyjä osia on 300 kruunua ja oletettavasti ne ei yhtään paremmassa kunnossa ole kuin tuo. Uusi on, onkohan täällä edes uusia missään, niin siis oikeasti semmoisen, minkä voisi niin harkita ostavansa. No tuossa on varmaan, minkä saa tilattua, niin on 53 euroa ja 59 euroa. Että sanotaan semmoinen 60 euroa kotipostitoimituksena tämmönen muovin kappale härpäkkejä, missä on mennyt rikki tämä kankainen putkiosa, niin
en nyt tiedä, että onko ihan sen arvoinen. Kun tämä mittaa, niin tämä halkaisija on 7.5 ehkä. Eli normaalia 7.2 vai mitä se on semmoista olemassaan sisäputkella olevaa putkea. Mulla itse asiassa saattaa olla pahavista, mustaa. Niin ihan semmosen tähän sitten taiteilla. Ajattelin nyt vaan ehkä ensiksi vaan vettää tuohon kiinni ja vettää teipillä sen hienosti siihen kiinni, mutta täytyy katsoa, jos me saan tilattua tämmöistä virallista oikeatakin letkua jostakin. Luulisin, että saapii ja sillä varmaan 70 eurolla saapii varmaan tätä 2-3 metriä tätä tämmöistä kankaista. Että pystyy vaihtamaan. Tämähän ei ole millään muulla kuin niiteillä vaan täällä kiinni, että ne pystyy ne niitit kyllä tuohon vaihtamaan ja laittaa itsekin kiinni. Toki pitää olla vähän pitemmän mallinen tuommoinen niittari, millä niittaa sen, mutta saa sen siihen kiinni. Tai voihan siinä laittaa vaikka tommosen mitäs noita isottuja nippusitteitä, niitä metallisia. Joo, mutta semmonen juttu tässä nyt tuli vaan ensimmäisenä vastaan. Ja ennen kuin tässä nyt jatketaan tuota remonttia, niin tässä ajattelin, että ihan korjaan tämän. Ja katson tätä rakennetta, niin mikä tässä on pettänyt, niin se on tämä kangas on lähtenyt vaan niin tavallaan tuosta kankaasta irti, toisesta kankaasta irti, ja epäilen, että se on mahdollista korjata ihan tuolla kontaktiliimalla, niin ajattelin, että minä tämä nyt otan tästä pois ja vähän sen pesäasemassa sitä kangasta tuolla veen alla, ja siinä aikana kun me tehdään remonttia tuossa, niin se saa kuivaa, ja sitten sen jälkeen kun se on kuiva, niin voimme liimata sen tuolla kontaktiliimalla uudestaan kiinni. Sitten meillä on varmaan ehkä taas ihan ehyttämä tämä juttu. Minä luulen, että se on parempi ratkaisu kuin se pelkkä teippi. Siihen voi laittaa teippiäkin lisäksi, mutta tämä on ihan, minä luulen, normaalia 7.5, normaalia, mutta 7.5 ilmastointikanavaputkea, tai siis sitä semmoista, tai tämä voisi korvata, minä luulen, sillä, mitä käytetään noissa dieselilämmittimissäkin, sitä alumiinipaperi, mitä se nyt on? No putkea. Tämä on tosiaan tästä vaan, kun näkyy, te näettekö, tämä on vaan täältä lähtenyt irti, ja luulen, että minä saan sen tuohon liimattua ihan kontaktiliimalla ja laitettua sen noin tuohon nätisti, niin sitten se on niinku taas niinku uusi. Että täytyy nyt vähän pessä tätä, tämä on aika pölyssä ja paskassa, mikä sen pesemässä. No niin, minä kävin tuossa pesemässä, ja tämähän nyt vaikuttaisi ihan siltä, että tämä on ihan kontaktiliimalla kasattukin tämä systeemi tähän, että nyt kun tätä pesi, niin tämä lähti irti täältä kokonaan tämä juttu. Tätä kun reppii, niin siellä on kontaktiliima tavallaan taustalla tuolla melko varmasti. Tämä on tästä nyt helppo sitten, kun se kuivaa, niin laittaa tuohon kontaktiliimaa ja liimailla kassaan. Nätisti näyttää menevän noin. Joo. Tämä se kuivamaan johonkin, niin liimaamaan sitten se. No niin, ja tähän pitää ottaa tämä toinenkin, pitää katsoa tuo toinenkin puoli, että onko siinäkin joku samanlainen. Täältä on lähtenyt jo ruopeamaan tuo, mutta en usko, että se nyt aivan vielä on niin huonossa kunnossa kuin tuo toinen. Tämähän on tietenkin eri käsiin olemassa. Tämä nyt näyttäisi olevan vielä ihan kunnossa. Täältä on vähän se lähtee ruopeamaan tuo, mutta siinäpä ruovetkoot. Ja kun miettii, että kuinka helvetin paljon minun tätä pitää oikeasti purkata, tai kun nyt on flekti ottaa tuosta pois, että minä pääsen tuohon, tai siis niin, no flekti. Mietin, että tämä flekti ehkä lähtee tästä erikseen pois nostamalla, niin pääsen ehkä tuohon
sen verran, että mä saan auaimen sinne väliin. Tuosta pitää nuo ottaa pois ja saiskohan tällä nämä tästä pois saapi. Muistaakseni tämän käytinkö me asensin lisävaloa, niin muistaakseni tätä käytin pois tästä. En nyt taas muista, että miten tämä lähti. Joku klipsuhomma täällä oli. Noin. Ja noin. Ja nyt se pitäisi tulla tuosta ihan vaan sitten samalla tyylillä pois. Tuuppas nyt noin ja sitten tuolla oli vielä tuolla. Sinne pääsin niinku vääntämäänkin jollakin. Noin. Oho. Ai niin, täällä oli tämä perkkele aukaisumekanismi. Vaijeri tai kaapeli, miksi nyt sanotaan. Me pannaan tänne pussiin kaikki. Ja tästä puretaan. Kaiken järjen mukaan minusta se pitäisi tuosta nousta vaan pois, mutta kun en ole aivan täysin varma sitä asiasta. Noin. Lähteekö se tämä tästä irti vai mikä tästä lähtee? Irti sitten. Vai se lähtee vaan toikosta. Mutta lähteekö tämä nyt nostamaan pois? Ei lähe. Eipä tietenkään lähe. Tässä ottaa melkein akku pois, ettei vaan käy saatana sillä, että lähtee sormet tässä. Lähteekin vahingossa tuo tuuletin lähtee päälle. Ehkä me otetaan ihan vaan varmuuden vuoksi tuo akku pois tästä. Tässä ei onneksi ole semmoista ongelmaa, että jos käytät akun pois, että menee mitään sekaisin, tai ainakaan viimeksi mennyt mitään sekaisin. Eikä tarvitse koodailla akkuja eikä mitään, niin kuin joissakin muissa vehkeissä. Minusta tämä pitäisi kyllä lähteä täältä niin ihan ylöskäsin tulemaan, mutta Oi paskanmaria, tuolla on ilmastoon, niin putket on pultattu tuohon kiinni ja olisi tälläkin puolella jotakin pultattu kiinni. No, tällä puolella ei ole mitään pultattu kiinni, kun tuolla näkyy nuo ilmastoinnin putket, niin tuonne käsi juuri mahtuu varmasti ottamaan pois. Ja se on luultavasti torksi joku 20 ehkä tuo pultti tuossa mikä on. Tai ruuvi. Oletettavasti se on ruuvi sitten mikä siellä on, koska se on muovissa kiinni. Mutta pitääköhän minun tuo ahtoletku tuosta kanssa, tai mikä tuo nyt on, imuletku, pitää pois, mutta ei kyllä mitä tänne käsi mahtuu, ihan hyvin. Ottaa pikku nyt olisiko taas se sähkö, jakoavain, miksikä sitä nyt sanoo, että ei jakoavain, kun se sähköräikkä, niin oispa makia. Pois. Kattokaapa. Tulisiko sinä pois sitä? Mihinkähän se ottaa kiinni? Sitä? Tosiaan minä en ole kattonut en yhtään. Tietenkin olisi ihan hyvä varmaan tuosta internetistä katsoa, että miten tämä oikeasti toimii. Että miten se otetaan pois tuosta, mutta minä luulen, että minä saan sen ilmankin sitä otettua pois tosta. Katselin tuosta netistä mutta en minä löytänyt semmoista suoraa vastausta siihen, miten tämä pitäisi tulla tästä pois. Ja nyt kun minä tätä vähän vielä tuossa puljasin ja katoin, niin minä oletan, että se tulee pois, jos on tuo ylävesiletkun irti tuosta. Ja minä nyt joudun muutenkin ehkä, tai jos minä haluaisin, niin minä vaihtaisin tänne sen O-renkaan. Mutta kun tämä on aivan pitänyt, ei siinä mitään. Mulla on nyt uusi O-rengas tähän näin tuolla. Että jos minä sen vaihan, niin minä joudun joka tapauksessa käyttämään tuon pois, että mulla tulee nesteet ulos täältä. Sitten minun pitää hakea lisää nestettä ennen kuin minä saan tämän käymään tämän auton. Se on vähän siinä ja tässä, että mitä tämän kanssa tekee. Kun minä en saa nestettä niin paljon talteen tuolla. Mulla on vähän sen sitä valmista nestettä tuolla, mutta oliko tässä joku semmoinen paikka, mistä voisi puottaa nestettä pois jonkun verran. Että minä saisin tämän ylävesiletkun tästä tyhjäksi, että se ei menisi niinku
ihan kaikki tuonne. Mutta sieltä nyt tulee sitä mitä tulee. Se nyt oikeastaan sille mie nyt en oikeastaan voi kauheasti mitään. No niin, mie tuossa otin ylävesiletkun irti ja saikkaroitti ja soikkaroittin tässä ja kaikista lepoin olisi ollut, kun olisin ottanut ylävesiletkun irti ja vetässyt syylärin tai tuon plektin pois, niin ei olisi mennyt hyvin paljon hukkaan nestettäkään, mutta no se nyt yritin ottaa tavallaan talteenkin sitä tuossa ja keksiä, että miten tämän saan pois tuossa, mutta no joo, sitä nyt meni jonkun verran hukkaan. Ainoa ongelma tässä on se, että kun me en välttämättä saa tätä autoa nyt käymään, jos pitää laittaa käymään, kun mulla ei ole nestettä. On tuossa litran nyt nestettä, mutta sillä ei kauas pötkitä. Sitä on varmaan toista litraa meni hukkaan nyt nestettä tuolta. No ei se olekaan nostaa, mutta kun tulee, että se hajoaa satana ennen kuin tulee sieltä pois. Noin, oli vaan lujassa. Se oli vaan lujassa. Jaa, siinä oli vaan tommonen joku niitin pätkä jäänyt tuonne. Ei se sen kummempi ollut. No eihän tältä siltikään näe vielä yhtään hevon persettä tänne systeemiin, että miten se on joku tämmönen fancy boksi välissä, johon tuli tuo ruuvi kiinni ja mie paskoin sitten sen ruuvikannan silloin tai tuon sekin on vähän semmonen ja tämmönen näköjään tuossa. Tietenkin sen valolla olisi tietenkin ihan hyvä katsella. Tuossa se näkyy tuo kampiakselin pultti. Hihina näyttää ihan okolta, siinä ei ole kyllä mitään, mutta mikä perkele täällä kitisee sitten aina välissä. Onko se tuo? No niin. Jaha, sitten pitäisi alkaa tuolta vissiin aloittaa noita... no. Mä alkaa ottaa noita pohjapanssarita vissiin sitten seuraavaksi irti tuolta. Mutta varmaan me joudutaan vähän tätä kuivailemaan tätä meidän lattiaa, kun tänne nyt näytti vähän tulevan täällä on tää nestettä nyt jonkun verran ja mä en halua mennä tänne. Ennenkin mä voisin hakea sen rullarulaatin tähän näin, niin mä voisin sillä rullailla tuolla, niin se ei niin tuo nestekään haittais. Pahan pyyhittyä lattia samalla. Uskotaanko tänne mennä tänne? Kai se on... Pitää uskaltaa. Joo, vaihelaatikko on vissiin sitten niinku täällä tämän alla. Mietin, että pitää minun tuokin tankaa pois tosta. Voi voi. Voi voi. Kai se pitää tuokin ottaa pois tosta. Ei se auta. Mutta kannattaa se hakea se rulla-alustan tähän nyt. Sillä voi olla pikkosen kätevämpi ehkä täällä liikuskella kuin tällä lailla. Oiha. Se on just pikkosen liian matalalla nyt tämä auto, ettei pääse konttailemaan tuonne, mutta sille me emme nyt voi mitään. Tilanne on tämä. Parempaa ei ole saatavilla tähän hätään. Hui, jaa. Eipä se. Pannaanpa mikki taas lattaukseen ja minä lähden hakkeen tuosta varastosta sen rulla-alusta. Noniin. Mihinkä me panin se? 7 minuuttia enää muistikorttia jäljellä tässä vehkeessä. Otetaan nyt ensiksi tästä ne öljyt mitä tulee ja sitten on kyllä saatana laitettu ihan kiinni. Joo. Aukesi se kuitenkin. Oli kyllä veitty. Aivan vihreät öljyt, ei mitään. Ei mitään heikkoa ole näissä kyllä. Joo,
sehän näytti sillä, että se olisi ollut aivan kirkasta tuossa, mutta ei tämä nyt aivan ole kyllä kirkasta. Katsoo sitä millä muotoa tahansa, niin onhan se aika mustaa loppupeleissä sitten. Ei se pahan väristä siis sinänsä ole, mutta on siinä värieroa varmasti uuteen, jos uutta katsoo. Mutta kun täältä kun kattelee, en tietenkään näe sinne mitään, mutta tästä kun kattelee, niin aivan näyttää puhtaalta tuo öljy, että ei ole kyllä niinkö siinä mielessä pitäisi olla mitenkään. Minun mielestä ei ainakaan huonossa kunnossa ollut nuo öljyt, vaikka ne onkin mennyt vähän niin yliajalle tuossa. Jaa, pitää lähteä tyhjentämään muistikorttia tai hakea toinen muistikortti tuolta. Tullut taas 128 giggaa täyttä. Joo, mutta voitetaan ilon ja onnen päivää. Siellähän löytyi se plugi tuolta turbiinista. Tuosta naapurilta just se kyseli, kun se on tommonen niin sanottu mersupesialisti, niin että mitenkä se noissa turbiineissa, että onko se jostakin vuosimallista vai mistä se on se kiinni tuo, että onko siellä sitä pluginia, niin se sanoo, että hänen kokemuksen mukaan niin siinä ei ole mitään merkitystä sillä vuosimallilla tai millään, että se on enäämpikin siitä turbiinin valmistajasta kiinni, että onko siellä se vai eikö siellä ole sitä olemassansa, että en tiedä sitten onko vai eikö tai mistä se on kiinni, mutta siellä se näkyy tuolla noin oikein toinen pikkunen pultti olemassaan siellä, mikä on tukkeena sieltä, että sieltä ei öljyt tule pois. Ja nyt kun me saadaan tuosta pois valutettua ne öljyt, niin se tarkoittaa sitä, että meillä ei pitäisi jäädä enää missiin kun lauhuttimme öljyä. Että en tiedä kuinka tiukossa tämä nyt sitten on. Onneksi se aukesi. Tulin säikähin, että se ei aukea tuo, kun se on veitty liian kireällä. Aukesin se astia alle ja valutellaan sieltäkin öljy pois. Minä ostin tosiaan tämän uuden, tämän pluginin. Niin. Tämähän tulee varmaan sitten sillä justiinsa, että se valoaa sieltä sitten omalta painollaan näköjään. En tiedä kuinka kauan aikaa menee, että se tuosta valoaa tyhjäksi. Voi. En tiedä, pitäisikö sinne panna joku pilli tai joku tuon, että se lähtisi tulemaan. Tää kokeillaan. No nyt se lähti valumaan. Se oli niin sanottu ilmalukko melko varmasti tuolla, että se ei lähtenyt tulemaan sieltä. On tässä nyt varmaan puoli tuntia odottanut, että tuo turbiini tulee tyhjäksi. Mutta se liruuttaa vieläkin siellä, niin minä pääsen ottaa irti sitä öljypohjaa, kun mulla on siinä se astia eessä, niin antaa se nyt valua. Mutta otan tämä parkkisensorin täältä pois. Kun katoin, niin mulla mahtuu käsi tänne, niin tämähän ei ole, kun täältä periaatteessa pitäisi vissiin vaan painaa pois. Noin. Ja liitin lähtee irti, mutta kun en tiedä miten. Siihen pitää ottaa vähän kattoa. Oletettavasti niin luulen, että sen... Ai vittu, kun käy tuohon polveen aivan saatanankin päihään. On vissiin leikkausarpi tuossa just tässä sopivassa kohdassa, niin osuu tuohon, niin... Se käypi aivan saatanan kipeää tuohon. Mutta miten minkälainen liitin tässä? No eikö siinähän on tommonen ihan perusliitti. No pitäisi lähteä tuosta ihan vaan painamalla ja vetämällä. Se oli siellä. Ja sen takaa ja op. Noniin. En tiedä miten tämä mitataan, pystyy tätä edes mittaamaan. Ja tämähän on ihan Mersun alkuperäinen anturi olemassa, että vähän on kesinyt tuosta tuo
Onko tämä maalattu vai ei, tuskin on. Tuossa on tuollainen pikkuinen ja näin. Mä mietinkin näyttääkin. Näkyykö siitä? Tuossa on tuommoinen pieni käsimäkohta, että se voi olla, että se johtuu siitäkin tämä, että se ei pelaa. Kun tämä on pelannut aina silloin tällöin ja nyt se ei pelaa enää ollenkaan, niin luulen, että siinä on päässyt varmaan vesi tai joku tuonne sisälle tuonne anturiin, niin se ei toimi. Ostin taas nuukuksissa, niin ei nyt ihan halvinta, mutta melkein halvimman. Ja sitten näitä tiivisteitä ostin mustia, kun minä luulin, että tarvitsisi olla musta, mutta ei se välttämättä tarvitse olla musta. Tuossakaan se ei ole musta. Kun näitä katsoo, niin tässä näkyy tuommoinen pieni. Joo. Se tulee tiiviste tuohon, mutta se on tuommoinen vaalea ja tässä anturissa, niin tässä oli kans, tässä uudessa anturissa, niin tässä oli kans vaalea tuo. Niin. Ajattelin se nyt vaihtaa mustaksi. Tietenkin se tulee nyt erilainen tuo tiiviste, mikä muissa on, mutta jossakin vaiheessa minun täytyy kaikki nämä kuitenkin vaihtaa, niin koska se muuttuu sitten kaikki mustaksi. Mutta tästä se on valittanut minun mielestä. Ei heitä menemään, mutta tämä oli niinku oikeasti helppo vaihtaa tänne, jos tämä piti paikkansa, että tämä tässä jos se tämä oli. Joo, kyllä se vaikuttaisi, että se siinä on. Se oli nätti homma se. Ja onpa hienon näköinen, kun kokonaan musta, ei ole tuommoinen vaalea tiiviste siinä. Mutta tämä anturi pannaan tuonne vielä talteen, koska niin aivan täysin varma ole, että onko se tuo vai onko se johto kenties, missä se vika on. Ja sitä en näe ennen kuin... Joo, mutta voihan mikä käydä katsomassa. Mitä se sanoo? Pannaan vaan tuo niin oikeasti kiinni ennen kuin laitetaan niin virtoja päälle. Se on varmaan ihan hyvä olla kiinni kunnolla. Tuosta. No niin. Kyllä se on tarpeeksi kiinni. Ja mutta se taitaakin olla aivan turha laittaa tuo, kun minun pitäisi panna auto käymään ja en minä nyt sitä halua laittaa käymään, kun tuossa vaihelaatikossa ei ole öljy. Ihan sama, vaikka se parkilla onkin tuo vaihelaatikko, mutta en minä silti halua laittaa sitä käyntiin. Otanpa pois. No niin. Sehän kävi semmoset klassiset taas, että sain tuon öljypohjan tuosta irti ja sen jälkeen kävi semmonen, että se vähän heilahti ja no, sitä öljyä on nyt lattia täynnä. No ei kai siinä. Vähän tuntuu, että riittääköhän se minun 8 litraa öljyä, mitä mulla tässä on, mutta onneksi tää nyt saapi Motonetista ihan öljyä haettua lisää, jos tuntuu, että ei siinä mitään. Että ei se oleko uusi suodatin tilalle ja toi. Pannu takaisin tuohon ja sen jälkeen se pitäisi olla ok. Mä nyt vähän vissiin siivota tätä lattiaa tästä kuitenkin. Pyyhkiä tuo öljypohja tuosta ennen kuin alkaa sen kummemmin tässä temmottamaan. Näyttäisi olevan 03, 7 ja 17. Eli about varmaan 10 vuotta sitten viimeksi vaihdettu öljyt tähän me olettaisin. Suunnilleen, niin se pitää varmaan paikkansakin tuohon, kun katsoo huoltokirjaa. Tai huoltokirjaa, ei tässä mitään huoltokirjaa varsinaista ole, kun näissähän on
elektroninen huoltokirja, mutta tuolla on kuitteja on, niin siinä on jotain saapii tavallaan selvyyttä ehkä siitä, että milloin on vaihdettu öljyt. Nyt sitä on Mie niin inhoan tätä öljyjen kanssa värkkäämistä, kun tämä on tämmöistä perkelee joka paikka on aivan öljysää, vaikka aivan sama miten tehet tämä. Aina lipsahtaa jostakin johonkin öljyä saata. Hyvin jää. Ja sitten näitä rättiä pitäisi olla oikeasti näitä rättejä. Tuolla paperillahan ei tehe yhtään mitään. Se ei mitään kuivaa. Nämä rätit on semmosia, jotka oikeasti immee tuon öljyn pois. Mä tuohon hiaakin kastuava öljystä. Näin se on sinne vetänyt itseensä eikä näe paljon. Hauska nähdä, että kuinka paljon täällä oli sitä öljyä. Kun minusta vaikuttaa, että täällä on vähän enäämpikö 8 litraa. Mulla on jotenkin semmonen kuva, että tämä olisi 10 litraa astia tämä. Ei, kyllä se on se 8 litraa. Joo, just se 8 litraa, mitä sinne menee suunnilleen. Tää meni lattialle varmaan se puoli litraa, niin pitää paikkansa tietenkin 8 litraa, mitä sinne menee. Tuo pitää tuo pannu kyllä käy pesemässä tuo ihan niinku oikeasti hyvin. Tässä on kaikki maailman paskaa nyt käsitelty. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Joo, eli se on nyt tullut 5, 6, 7. No, sieltä on tullut varmaan se vajaa 8 litraa ehkä ulos nyt sitä öljyä. Eli me kaiken järjen mukaan pitäisi tuolla 8 litralla saada täytettyä tuo kyllä ihan täyteen. Ei siinä mitään. Hyvää homma. Ei siinä mitään. Meillä on nyt vähän tässä putsailemaan ja sitten aletaan pumppaan öljyä tuonne laatikkoon takaisin. Se olisi taas päivä uusi. Ja minä jouduin öljypohjaa vähän tuossa roppaamaan, kun siinä oli pikkusen ruostetta. Niin sain sen aika hyvin hiottua ja laitoin siihen 1K epoksin päälle ja sitten ihan normaalia paukkupullosta kolikolimaalia vaan. Ja oletettavasti se nyt ainakin seuraavaan tuohon öljynvaihtoon asti kestää ruostumattomana sitten toivottavasti. Ainakin se nyt on parempi kuin mitä se oli. Ja vähän epäilen, että jos sen olisi jättänyt tuolla lailla minkälainen se oli, niin se olisi saattanut alkaa sitä oikeasti ruostumaan ja mennä jossakin vaiheessa puhkiin. Mutta nytpä se on taas sitten niin kuin melkein kuin uusi. Ainakin se on suojattu nyt, että semmonen siitä tuli. Siinä on aika vahva kerros epoksia alla ja sitten pari kerrosta normipaukkupulomaalia vaan. Kyllä se on hyvä ja se sinne kelepaa. Mutta joo, tässä pitää alkaa laittaa nyt nuo öljyt sisälle. Me tuossa nyt katoin, että ohjeita, niin josta nyt varmaan 9 litraa varata vähintään öljyä tuonne. Mutta kaiken järjen mukaan tuo 8 litraa riittää justiinsa, kun täältä on tullut ulos nyt. Jos me tästä nyt katon lasken, niin se on 5, 6, 7. No sieltä on vajaa 8 litraa tullut ja jos se on ollut oikeassa tasossa tuo öljytaso, niin kyllä minä luulen, että tuo 8 litraa pitäisi riittää. Minä tungen sen 8 litraa sinne suoraan ja katon, että miltä se näyttää, että alkaako sitä kuinka paljon tulemaan sitten sitä öljyä. Ja tämä minun tiiviste suodatin kitti, niin tässä oli väärän kokoinen tai väärän mittainen tämä tikku, mikä tosiaan tuolla öljypohjassa on, niin minä laitan tämä vihreän tikun. Pitää nyt seuraavalla kerralla sitten, tai nyt tietää, että siellä on tuo vihreä tikku olemassa. Niitä kittejä on, missä on tämä vihreä tikku mukana, ja minä luulen, että se on sitten niin kuin oikean mittainen. Että tämä nyt on hyvässä kunnossa, tässä ei ole mitään vikkaa. Tämän voi laittaa takaisin. Ei sitä kukaan kiellä laittamasta, eikä sitä kukaan sano, että tuo on pakko vaihtaa. Tämä on vähän niin kuin jopa paskempaa muovia tietenkin tämä tarvike täällä, kuin mitä tämä Mersun alkuperäinen on. Ja katoin tuossa, että osassa kitissä tulee magneetteja mukana tonne öljypohjaan. Tulee tänne jonnekin. No, oletettavasti tässä on semmoinen levy.
Tai sitten täällä ruukaa olla 2 semmoista pyöreätä lähämyrää, mutta tässä ei ollut enkä me sinne kyllä meinaa laittaa. Tuskinpa sitä hirveästi tarvitsee siellä. Eiköhän tuo suodatin imee ne öljyt, ja öljyt sinne, mitä sinne jos sinne öljyt, metallihippeleet, jos sinne tulee jotakin. Eiköhän ne sinne sekoitu sinne suodattimeen sitten. Ja jos sillä metallihilua alkaa olemaan, niin oletettavasti sitä tarkoittaa sitä. Se on sitten alkaa olemaan kapuuttua laatikko. Tietenkin sitten, että jos siinä ne magneetit olisi tuossa, niin sittenhän se saisi indikoitua sen, että siellä on joku vika, kun eihän me tiedä, onko siellä nyt mitään vikkaa. Että jos sillä on metallia kovasti ollut tuolla öljyn seassa ja sitä ei mistään näe. Voihan me puottaa tuohon öljyn sekkaan magneetin tuonne pohjalle ja katsoa, että tuleeko siihen mitään. Sillä laillahan me voin sen katsoa. Mutta joo, meillä laittaa nyt tuon öljypohjan takaisin tuonne, nyt kun se on kuivanut. Tää tosiaan vaihtaa ne pultit ja nyt tuli tuossa kitisa mukaan. Niin minäpä tunkasen sen tuonne paikalleen. Siinä nyt ei varmaan mitään sen kummempaa katsomista ole, että niitä tosiaan näitä videoita on tuolla netin pullolla, että miten tuo öljyvaihto tehdään ja paljonko on kiristysmomentit ja muut. Jees. Siellä on se öljypohja nyt takaisin paikallaan. Ja minä tuossa vähän kattelin pohjaa muutenkin. Ja se alkaa vaikuttaa siltä, että alkaa olemaan kurahuollon aika tähänkin vehkeeseen vissi tehdä. Että sen verran paljon alkaa olemaan, ei nyt paljon ole, mutta jonkun verran alkaa öljyä olemaan tuolla pohjassa. Ja minä oikein pysty sanomaan, että mistä se tulee sinne. Ja tuolta jostakin tavallaan tuosta kuskin puoleen sieltä. Sitähän nyt tuolta vaihelaatikon vierestä juoksee sitä öljyä tuonne, niin vähän vaikuttaa siltä, että se on alkanut tuo öljylauhutin tuolla vuotamaan. Mutta tässä nyt pitäisi ennen kesää vielä melkein tehdä, tai ennen kesää. Nythän on jo alkaa olemaan kesää, mutta me menettiin tuossa pari viikon päästä nyt lähteä käymään tuolla, tai suunnilleen pari viikon päästä lähteä käymään vähän jossain lomareissulla, mahdollisesti Saksassa tai ehkä Liettua Latvia-akselilla. Pitää nyt tässä katsoa, että kumpaan sitä lähetään, mutta kilometriä tulee kuitenkin kohtuu paljon. Niin en tiedä, että pitäisikö alkaa tekemään vielä ennen sitä tuo huolto vai tekisikö vasta sen jälkeen. Kyllä kai se nyt sen verran vielä kestää, että sillä 5000 kilometriä ajelee tuolla autolla ilman, että se räjähtää tuo ja kaikki paikat on öljyssä. Mutta joo, se on sitten se seuraava huoltokohe tässä. Jaa, minä palaan pumppailemaan noita öljyä. Minä katson, että mulla oli täällä tämmönen, ja olemassaankin tämmönen Onnisen tämmönen venttiili, mitä ja viritellä tämä nyt tuohon, että minä saan letkut tähän väliin jotenkin. Ja sitten niin, tuon pumpun tuohon. Minä ajattelin tulla liittelin tuolla öljypumpulla kokeilla ensiksi, että menneekö se sillä sinne sisälle. Kyllä kai se pitäisi mennä, miksei menisi. Jees, eipä siinä. Jaha. Minä nyt rakensin tommosen, en näette kai te sen ihan mitään, mutta tämmösen komea adapterihässäkän tähän näin, että minä saan pumpattua tuon öljyn tuon. Voi. Piti tuokin niin piti porata 8-10, kun mulla ei ollut noita liittimiä ollenkaan tai tätä muttereita. Hyvään sitä tuli, kyllä se nyt tuon verran pitää. Ehkä sitä ei kannata enää mihinkään niin vesijohtoputkiin käyttää, mutta kyllä se tähän hommaan varmasti pelaa aivan hyvin. Mutta eipä siinä. Alamaan kokeilee Ultimate Speedillä pumpata öljyä tuonne. Mä muistaakseni tällä vissiin viimeksi bensaa pumpannut, niin se pitäisi olla kohtuu puhaskin sisältä, että siinä ei ole mitään jäteöljyä pumpaittua. Hakea akku tuohon ja panna tuo niin näyttää suht puhtaalta tuolle, kun panna se ja vaikka pumppaa. Siinä meillä on, se on in ja siellä on outti ja pannaanpa se siihen niin. Olikohan tämä nyt sitä oikeata? Kyllä tämä sinistä on ja haisee öljyllä.
mitään, mutta minäkin tiedä. Täytyy vielä tarkistaa netistä, että se oli oikeata tämä. Ja minä nyt luotan, että mä olen ostanut oikean öljyn perkele. Eikä se auta alkaa kokeilemaan ja painaan tuon. Tosta noin pannaan litra kerralla. Tottapa mitä se sanoo. Kyllä tämä kuule varmaan onnistuu, ei kai siinä mitään. Aika nopsaan meni, aika vielä nopsaan meni tuo litrakin sinne. Ettei tarvitse olla niinku huolissaan, että kestäisi 1000 vuotta. Niin vaan tiedä, että mitäs nyt sitten käypiikö. Saako olla täynnä? Että vaikka saako se pukata sitä sinne sitten. Mutta se nähdään. Tuo nyt ei niin kallis vekoti ole, vaikka se hajoaisi. Ja sitä paitsi siihen on 3 vuoden takku, niin en tiedä, onko mulla vielä takuuta jäljelläkin tuossa. Sitten hana auki ja se oli nätti homma sinne pukata tuo 8 litraa öljyä, mutta minä vähän luulen, että sitä varmaan laittaa pikkusen enää. Kyllä sitä alkaa tulemaan pois, kun aukaisee tuo hanaan, mutta ei tuonne niin kovin paljon kyllä jäänyt noihin purkkeihin, että nämä on aivan ihan melkein tyhjät. Mitä tätä nyt vielä valuttelen nuo, jos sitä nyt katsoo, että sieltä vielä desi tulee, niin me panen tuon kokkeellisen imeä vielä tuonne systeemiin. Se ei auta, kun alkaa laittaa sitten vähän nestettä tuohon paisuntasäiliöön ja laittaa käymään tätä autoa. Sehän on seuraava päivä jo tässä taas en laittanut eilen sitten uskaltanut laittaa käymään, että oottelen täksipäiväksi, että on paremmin aikaa, meni niin myöhässä tuossa kun värkkäsin sen adapterin kanssa. Mutta mulla on tässä tuo Sentry nyt päällä ja odottelee diagnostiikkaa, että sieltä tulee saa yhteyden tuohon autoon niin ihan täydellisesti, kyllä se tuo löytää jo ei siinä mitään, mutta kaipa tämä uskaltaa laittaa käymään ja kauhean lorina kuuluu nesteistä, että mitä siellä tapahtuu. Pitää nyt odotella sitten tosiaan siihen 45 asteeseen tuo suunnilleen tai 44 asteeseen ilmeisesti tuo laatikko öljy, että sen pystyy tarkistamaan tuolta. Tunkastaanpa käymään ja katsotaanpa mitä virhekoodeja sieltä tulee. Mitä kuuluu laatikosta. Kauhea kolina saatana tietenkin. Uskallanko me panna? Kai mie se uskalla laittaa käy. Ja siis siinä käyttää noita vaihteita päällä ja joo, pitää vaan katsella nyt tässä sapi yhteyden tuohon, että mistä se löytää sen laatikon lämpötilan ja ootella, että se laatikko on, tai ootella, että se öljyn lämpötila nyt nousee siihen vaadittuun määrään ja sen jälkeen tarkistaa. Tai sitten käydä tuo talliovikin aukaisemassa, ettei tukehdu tänne. Kai se tuo dieselikin jonkun verran kolmonoksidia, eikö mitään se, hiilidioksidia, eikö mitään se, hiilidioksidia tänne talliin tunkee. Jees. No niin, vihdoin ollaan siinä lämpötilassa, missä pitääkin. Tää vaan nyt vissi aukassa tuolta ja katsoo, että kuinka paljon sitä tulee, kun mittaa vai ei. Vähän luulen, että sinne saapi pikkusen laittaa lisää. No en tiedä, se on kyllä aika hyvää tuo tippasu, mikä siinä on. Mä luulen, että se sillä menee ihan hyvin. No ja lämpötila on edelleen 44 astetta, niin kyllä minä luulen, että se on ihan ok. Kaikki te, jotka olette siellä katsojapäässä hyvin huolestuneita sitä magneettiasiasta, niin mä ajattelin korjata sen semmoisella tilanteella, että mulla on 2 tämmöistä kohtuuvahvaa neodynyymi-magneettia ja minä laitan nämä tuohon öljypohjan ulkopuolelle, että se kertyy se paska sitten siihen öljypohjaan itsessään kiinni, eli nämä ei ole edes siellä öljypohjan sisällä nämä magneetit. Haastattelin tuossa taas naapurin Mersu-spesialistia ja se sanoi, että hänkin on nähnyt ihan monta noita tapausta, että ei ole ollut noita magneetteja ollenkaan tuolla, että se mikä siihen kertyy se paska tavallaan niihin magneetteihin
niin se on semmoista ihan hienoa ohutta muijua, mikä siihen tulee. Ja se on semmoista, mitä käytännössä pitäisi kyllä suodattimenkin ottaa. Eli se pitäisi jäädä sinne suodattimeen sitten. Että kunhan tekee ajoissa nuo öljyhuollot, niin se on sillä suodattimessa sitten. Jos siellä metallia kovasti on, niin sitten se tarkoittaa sitä, että se laatikko on rikki. Kyllä, kyllä. Mutta minä puotan nämä tuonne öljypohjaan nyt kiinni. Siitäpä tuli aivan semmonen, niin kuin ajattelinkin, että korjautuu jo vaan hyvin. Pitää nyt vähän aikaa antaa vielä kuivaa ja sitten tunkea tämä tuohon ja panna se jollakin vähän niitillä sitä kiinni siihen. Se on pikkusen vielä ehkä semmonen, ei ehkä niin hyvä kuin se on sitten kun se kuivaa, mutta sepä oli 70 euron korjaus tai suunnilleen mie luulen. Ehkä 60 korjaus tuo. Ei tarvinnut ostaa uutta putkea siihen. Ainakaan luulen, että ei tarvitse ostaa uutta putkea. Joo, se pitäisi pottaa tämä Mersu tästä alas ja lähteä sitten käymään koeajolla. Mie tuossa myin moottoripyörän juuri Rintajoupille. Ja ne tulee huomenna se hakemaan tuosta pihalta. Minun täytyy, näin me voi vielä laittaa kiinni kun pitää laittaa tuo putki tuon. Niin täytyy käydä hakemassa vähän noita osia siihen. Mulla on alkuperäinen äänenvaimeni ja jotakin muitakin osia vielä, alkuperäisosia, mitä minä lupasin mukaan siihen, niin tuolla varastolla niin pitää lähteä käymään hakemassa ne sieltä. Käydä samalla nyt ajamassa testiä jo tällä Mersulla siellä. Tai siinä vaiheessa tulee se testiä jo ajettua. Kyllä tuo öljymäärä minun mielestä oli aivan riittävä, mitä siellä oli. Toki siellä nyt voisi käyttää vielä jonkun puoli litraa sitä öljyä, että näkisi, että sillä varmasti on, mutta kun se noin paljon kuitenkin tuli siitä sitä, niin kyllä minä luulen, että se ihan ok on. Ei siellä ainakaan liian vähän sitä ole, niin vähän, että se rikkos mitään ainakaan minun mielestä. Mutta joo, eipä siinä. Minä lähden testiajolle tällä ja toivotaan parasta, että se toimii niin kuin sen pitääkin toimia. Mutta eipä siinä. Tältä kertaa morjens.